No niin, siinä on nyt se tehokone. Siinä on kaksi levyasemaa. Nyt tässä on tää kortinlukija. Ja nyt uutuus, 10 euron korppuasema. Plussaan tommosen ilmaisen korppu, mutta se ei oikein käy. Laitoin sinne sitten 1 gigatavun muistia. Joo. Mut ikävä kyllä tässä on käyttiksenä Windows 10. Ei se nyt kamalasti haittaa, mutta tämähän on jotain aivan laatua. Laatua. Tällaista kaikkea. Mennään tonne. Katsotaan toimiks nyt tää floppy drive. Jos oikeesti Windows 10, niin tää ei varmaan toimi. Ja tästä laitetaan nyt sitten työryhmä Windows 3.11. Tää on täyttä laatua, hei kansalaiset. Siellä on diskettejä. Nyt toi on 10 euron kone, nyt ei oo ilmanen. Ei oo enää ilmanen. Tämä on täyttä laatua. Ykkönen. Floppy drive. Laitetaan se tonne. Tää on laadukkaan näköinenkin. Laitetaan se tonne. Mä tykkään näistä korpuista. Nää on mun mielestä kivoja. Sieltä se alkaa kattelee. Tää on tällainen kakka. Otetaan se vaan pois ja näin. Mennään jonnekin. Tän ihan vaan Windowsiin. Joo! Tehokone! Muistia on hyvin. Niinku erillistetä. Täältäkin saadaan ihan vapaata 16 gigaa vielä lisää muistia. Ai ai. Tähän saadaan mukavien gigatavujen määriin. Tää on kuitenkin ihan 100 levy. Mut 101 on se miinus. Se on sellainen mekaaninen kiintole, jota ärsyttää vähän ääntä ja silleen. Tehokone kautta roskiskone. Siin se on. Kaunis on. Tää on muuten Scaleo P:stä otettu. Ei hankittu, mut otettu. Ja samoin tää ruskee DVD-asema. Ja tää tuli tän roskiskoneen mukana. Ihan hyvä. Täällä on tää korppu tossa. Tälleen näin. Kyllä mä oon alkanut kiinnostua tohon korppuun nyt sitten. Tää on muutenkin vähän hidas, ettei oo mikään. Täytyy kyllä joskus saada se XP sitten jotenkin. Tai sitten mä lyykkaan kovaa levyä. Siihen sanon vaikka XP ja sitten vaikka C-cleanerillä sillä sitten alussa se levy, mutta se ei siltikään toimi varmaan. Tällaisia ongelmia kaikki löytyy. Hyvä korppuasema ainakin. Mä tykkään korppusta. Lerpusta en niin paljon. Lerppu mä haluan laittaa, vaikka se toimiikin Windows 10:ssäkin. Semmonen videokin on olemassa. Kokeillaan semmoista old school floppy drivea. Toi on oikeesti ollut ihan hyvä asema. Microsoft meinas kusettaa silleen, että se meinas siis oikeasti kusetta 10 euroa, että meinaa se rikkoa melkein tämän korppuaseman, mutta onneksi ei. Sitten se väittää, että levyä ei ole asennossa aseta semmoinen, ja sitten se on kuitenkin siellä. Et se on kaikkea tällaista näin. Mä en nyt näytä tätä salasanaa ollenkaan edes. Näin, tervetuloa. Miten niin salasana on väärä? Tulee se mitään. No niin. Tervetuloa. Ai, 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 ai. Tämmönen kone. Siellä on vaan 1 giga DDR2. Täytyy päivittää vähän enemmän. Maksimi olisi Dual Channel DDR2 ja 8 gigaa. Eli jokaiseen 4 slottia aina se 2 giga. Kaksi. Mä voisin oikeesti
kokeilla joskus, jos on, niin kato, kun on olemassa 8 gigan tikkuja, niin laittaisi niitä täältä, sitten olisi 32 gigaa. Mä haluan tommosen laittaa tonne ja muutenkin toi. Mitä toi korppu nyt taas hiero? Hei, kun joo, se kattoo sit, onks siellä mitään. Mut laitetaas nyt täältä tämä. Numero 1. Mennään tänne komentokehotteeseen. Mennään sinne. Avautus nytte. No niin, nyt tuli vähän kaksi jopa. Laitetaan sinne. Kirjoita A ja pane nytte. Okei, asenna ja silleen. Laitetaan se tänne keksintöön. Ja laitetaan tosta A ja sitten. No, miksi se tuu sinne? Tätä nyt taas vaivaa. No niin nyt. Kivat äänet kuuluu. Sitten laitetaan tosta asenna. Kiva ääni oikein. Mä tykkään tosta korppuaseman äänestä. Joo, ei se voi. Ei voida käynnistää. Niinpä. Koska se on 32-bittinen. Tämä on 64-bittinen. Muuten tämä toimisi. Ei se haittaa. Nyt otetaan tää pois. On 94 laitettu kuitenkin tänne. Asennapisteeksi. 94 on näköjään haluttu pantaa. Yritettekö tässä niinku kusettaa? Ei varmaankaan. Mut joo, tällainen tehokone. Semmonen tehokkuuslaitos.